Pikkarainen, Kallio. Kallio heittää seuraava kudin. Juvonen torjuu kulman. Sitten lähtee nosto Pikkarainen takla. Nyt on Erik Perrin maissa sitten tuolla hyökkäysalueella. Ja tuskaisena on Perrin. Pääsee juuri ja juuri omin ajoin avuin kohti vaihtopenkkiä. En tiedä mitä siellä tapahtui. Nyt saa Ben Platt sitten keskialueella. Seuraavaa iskua ja seuraavaa paikkaakin tulee. Ja sitten mennään keskialueella. Ja tämä on aika lyhyt vääntö, tämä vääntö. Dane Byers tulee Jonne Virtasen kanssa ottamaan matsia. Kyllä tässä tunteet nousevat. Ja nyt on kyllä sitten sanottava, että tämä kaikki ilmeisesti saa alkunsa tuolta TPS:n alueelta. Erik Perrin ja viedään pukukopin puolelle. Kallio käy siellä Merkijuntin kanssa neuvonpitoa. Tässä tämä nyt tulee. Vlad vetää Perrinin kumoon. Osuuko siinä sitten polvi Perrinin vai mitä tässä tapahtuu? Joka tapauksessa näyttää siltä, että Perrin loukkaa itsensä. Eikä ainoastaan näytä, nimittäin pukukopin puolelle mies lähtee. Tässä tulee sitten tämän Virtanen. Ei se ole Virtanen, vaan se on Kojo, joka tarjoilee poikittaista, mutta keskialueella alkaa sitten tapahtua. Ja tässä tulee sitten tätä Virtasen ja Bayersin aika lyhyeksi jäänyttä painia. Tässä nyt Perrin on menossa vaihtoehto, tuolta tulee tuon Kojon poikittainen Bladin ja sitten Virtanen käy vielä törkkäisemässä Bladia ja Bayers tulee sitten puolustamaan joukkuetoveria ja Virtanen laittaa muutamia teräviä iskoja, homma on nopeasti valmis.